Se, missä meillä elämässä niin kuin suurin taistelu on, niin se nimenomaan siellä meidän omassa mielessä. Meillä on kaikki uskomukset ja kaikki on rakentunut pitkin meidän elämää, pääosin on rakentunut lapsuudessa. Ja nyt sitten, jos on jotakin semmoisia niin kuin haasteita tai jotakin semmoista niin kuin turhaa, mikä tavallaan niin kuin puristaa, ahdistaa tai vettää siellä niin kuin alaspäin, niin kun luet tämän kirjan ja teet täällä kirjassa olevia näitä harjoituksia, niin sä tulet vapautua niistä. Ja mä oon aina kiinnostunut, että onko olemassa jotain tavallaan semmoisia juttuja, millä ihminen pystyy itse niin kuin luomaan esimerkiksi vahvemman itsetunnon ja luomaan vahvemman persoonan ja erilaisia tapoja, että mitä pystyy tavallaan niin kuin tuunata ja virittää ja kehittää omaa mieltä. Kaikki mitä meillä on historiasta on huonoja kokemuksia, ne on takanapäin ihan sama. Se mikä ratkaisee on se, minne me ollaan menossa. Samalla kaikki haasteet, mitä meille elämän aikana tapahtuu, niin ne haasteet, ne kääntyy meille hyväksi. Täällä elämässä monet kirjailijat, filosofit ja monet on puhunut siitä, että täällä maailmassa on semmoinen salaisuus, jonka harva ihminen tuntee. Napoleon Hill, joka on puhunut tästä paljon, kertoo, että 100 000 ihmisestä tulee ymmärtämään tämän salaisuuden. Ja nyt tämä kirjan lukija, jos luet tämän kirjan, sä tulet ymmärtämään, mikä tämä salaisuus on. Sä tulet liittymään tähän 100 000 ihmisistä, jotka se ymmärtää. Ja tämä salaisuus on hyvin yksinkertainen. Ja se on se, meillä ihmisillä on 2 mieltä. Meillä on tietoinen mieli ja alitajunta. Ja nyt täällä alitajunnassa sijaitsee kaikki meidän uskomukset. Ja tietoisella mielellä me päätetään kaikki, mitä me ajatellaan näin. Nytten me voidaan tietoisen mielen avulla rakentaa tämä meidän alitajunta just sellaiseksi, kun halutaan. Siinä on monenlaisia tapoja, että se kirjassa käy läpi, miten ihan käytännössä näitä uskomuksia rakennetaan. Ja mikä on tavallaan niin kuin salaisuus kaikkien maailman suurten ihmisten taustalla? Harvard osoitti, että 3% ihmisistä on kirjatut unelmat, ja nämä 3% saavuttaa monin verran enemmän kuin muut. Ja nytten sä pystyt helposti liittyä tähän 3% joukkoon kirjaamalla alas, mitä sä elämältä haluat. Niin tässä kirjassa käydään läpi lukuisia erilaisia tapoja, kuinka sä pystyt vaikuttamaan siihen sun ajatteluun, ja erilaisia menetelmiä, että kuinka sä voit viedä sinne, että sun tukevasti se ajattelu niin kuin plussan puolella. Ja missä tahansa tilanteessa pystyy pompauttaa itsensä suoraan siihen tunnetilaan, missä haluaa olla. Suuret filosofit päätyi samaan. Ihminen koostuu 3 asiasta, jotka on mind, body ja spirit, eli mieleni, kehoni ja henkeni. Nyt kun me otetaan kaikista näistä 3 koppi, me seistään tukevasti 3 jalalla. Ja sato tai paisto tai myrskys, mikään ei koskaan murro sua. Mä lupaan, tämä kirja tulee positiivisella tavalla muuttamaan sun elämän paremmaksi. Ja jos sulla on lähipiirissä joku ihminen, jolle haluat antaa tämän lahjaksi, tämä toimii erinomaisena lahjana myös. Mä niin syömestä asti toivon sulle kaikkia parasta. Mä suosittelen tilaa tämä kirja. Totuus on se, sä pystyt mihin vaan. Lämmin kiitos.